Tervetuloa InderesTVn pariin. Puhutaan tällä videolla Avitlista yhdessä analyytikko Antti Luiron kanssa. Morjes Antti. Moikka Emma. No, Avitli on tässä tehnyt käännettä kasvuyhtiöksi jonkin aikaa ihan menestyksekkäästikin. Niin kuinka vahvona tai vahvoina sä pidät noita ajureita tuossa taustalla? Et voiko tämä tässä jatkua? Joo, vaan tämä ollut Avitlilla niin tosi vakuuttavaa menoa viimeiset melkein kaksi vuotta sieltä tavallaan tappiollisesta 2019 vuoden lopusta on käännetty toiminta kannattavaksi ja pidetty kasvua siinä yllä. Ja oikeastaan niin kuin, ei tässä ole tullut pitkään aikaan niin negatiivisia yllätyksiä, vaan pikemminkin sitten, jos on tullut yllätyksiä, niin positiiviseen päin. Että onhan yhtiö niin kuin hyvässä vedossa sisäisesti, että siellä niin kuin koko ajan mennään parempaan suuntaan. Ja sinänsä ei niin kuin mitään huoltaa sieltä tullut. Näkemys on siinäkin ihan samalla, että hyvään suuntaan mennään edelleen. Vähän jos ympäristöä katsoo, niin tavallaan Avitlihan toimii kasvumarkkinalla, että kun he tekevät tavallaan, niin kuin painottaa toimintaa ainakin se, niin kuin digitaaliseen myyntiin ja markkinointiin. Toki siellä on palveluissa niin kuin paljon muuta, niin kuin brändiuudistukset, tämän tyyppiset jutut, mutta joka tapauksessa on niin kuin siinä mainontamarkkinan kasvavassa segmentissä, eli tämä verkkomainonta on kasvanut tosi pitkään, niin onhan siellä, niin kuin, siellä on tosi hyvät edellytykset kasvulle pitkällä tähtäimelle. Ehkä se keskeinen kysymys Avitlista tällä hetkellä on se, että kun he on kasvuyhtiö ja sitten niin kasvua tulee sekä nykyisistä asiakkaista että uusista asiakkaista, niin tavallaan se nykyistä asiakkaiden puoli niin se on kasvanut tosi hyvin ja sieltä oikeastaan suuri osa Avitlin kasvusta on tullut nyt tässä viimeisen melkein kahden vuoden aikana. Ja jossain vaiheessa kuitenkin tavallaan niin nykyiset asiakkaat, niin sinne ei pysty sitten enempää tekemään. Totta kai asiakkaiden liiketoiminta kasvaa ja semmoisissa asiakkuuksissa tietysti sitä polkua riittää, mutta jossain vaiheessa tarvitaan myös sit sitä uusi asiakasmyyntiä vahvemmin mukaan, että voidaan kasvua jatkaa. Ja Avitlille ehkä tavallaan on saanut sitä pikkasen piristettyä tuon koronavuoden jälkeen, että asiakashankinta on pikkasen vaikeampaa silloin, kun on epävarmuutta ilmassa, ja asiakkaat ehkä sitten jatkaa mieluummin nykyisten toimijoiden kanssa, kun sitten siirtyisi uuteen. Toinen se kysymys tavallaan, että tuleeko sieltä pientä hidastumista kasvuun, etenkin jos tämä pandemiatilanne pitkittyy. Se näkyy sitten vasta ajan yli, että mikä se vaikutus on. Ja voi olla myös, että yritykset on tottunut tähän epävarmaan tilaan ja silti on valmiita esimerkiksi vaihtaa palveluntarjoajaa, mutta tuommoisia asioita ilmassa. No sitten jos katsotaan vähän lyhyemmällä aikajänteellä eteenpäin, niin miltä ihan nyt tämä loppuvuosi näyttää Avitlin kannalta? Joo, loppuvuosi näyttää niin kuin hyvältä toisesta lyhyeltä, tai meillä ei ole niin kuin mitään negatiivista sinänsä ilmassa. Jos miettii ihan puhtaisesti markkinaa, niin lokakuulta on saatu tuon mediamainonnan luvut, ja siellä se verkkomainonta on edelleen vahvas kaksinumeroisessa kasvussa. Sinänsä niin kuin näyttää siltä, että tämä loppuvuosi on mennyt aika mukavissa merkeissä ainakin toistaiseksi. Että tavallaan lyhyellä tähtäimellä tuskin niin kuin, olisin yllättynyt, jos jotain negatiivista yhtiöltä tulisi. Et uskon kyllä, että tässä on niin kuin hyvät kasvunajurit edelleen. Mutta tavallaan tuossa aiemmin, niin toi nykyisen asiakkaiden vedolla niin se kasvu on mahdollista ylläpitää, mutta jossain vaiheessa siitä hidastumista voisi tulla, jos uusi asiakas hankitaan ja samalla tavalla vedään. Mutta lyhyellä tähtäimellä ei niin kuin, mun mielen päällä ainakaan mitään suurempia huolia. No, syksyn mittaan ollaan Avitlin kanssa käännetty tuolta vähennä puolelta osta puolelle, mutta nyt tosin tavoitehintaa vähän laskettiin, niin peisattiinko tässä ihan vaan tämä kurssia vai mitä tässä mietittiin? Niin, tuossa syksyn aikana oikeastaan niin arvostus on tullut alas aika olennaisesti, että käännettiin siinä ensin tietyn hypyn jälkeen osta puolelle ja nyt sitten jatketaan osta puolella vielä uudemman kurssilaskun jälkeen. Että jos miettii Avitlin arvostusta, niin tässä on ehkä kolme huomioon otettavaa asiaa. Ensimmäinen on se, että minkälainen arvostuskerroin yhtiölle hyväksytään. Sitten toinen on se, että miten yhtiön niin kuin, tuloskasvu kehittyy, eli minkälaista tulosta päästään kertoa sillä kertoimella. Ja sitten kolmas, mikä on Avitlille just nyt aika olennainen, on se, että kuinka luottavaisesti katsotaan siihen yhtiön käänteen jatkumiseen ja kasvuun. Että Avitlilla tavallaan niin kuin, he on edennyt tosi hyvin ja mulla on tosi vahva luotto siihen, että he jatkaa hyvällä polulla. Mutta on täysin luontaista myös se, että koska yhtiö ei vielä lähteä sellaista kannattavuutta, mitä esimerkiksi itse ennustan heille kahden vuoden päähän, niin on myös luontaista tavallaan, että sitä ei välttämättä innoitella sinne mukaan. Ja siinä tavallaan niin kuin voi perustella vähän eri skenaarioita, että millä aikataululla sitä hinnoittelee mukaan. Ja
Ja jos miettii niitä ajureita yhtiölle ja osakkeelle, niin kyllä se kasvun jatkuminen ja se kannattavuuskäänteen vahvistuminen, nehän on ne asiat, mitä pitää tulla. Ja nyt oikeastaan, kun tavallaan pandemiatilannetta on seurannut syksyn verran ja uusia uutisia tullut, niin kyllä mä näen, että on tiettyä riskejä tuossa ensi vuonna esimerkiksi, jos tämä tilanne pitkittyy ja se uusi asiakashankinta ei jatka sillä vahvistuvalla trendillä, mitä se on tällä vuodella toistaiseksi ollut, niin on tietty riski, että se kasvu ei ole niin vahvaa kuin mitä ennustetaan. Sen takia ihan mielellään otan pikkasen varovaisuutta myös tavoitehintaan, mutta tavallaan näkemyshän pysyy täysin ennalla, että yhtiössä ei ole mitään vialla eikä mitään suurempia huolioida. Nyt sitten on kyse enemmän viilaukset siitä, että pystytäänkö vähän turvallisemmalla tavoitehinnalla olla tässä näkemyksessä mukana. Ja on tässä samalla sit sektorin arvostustasot myös tullut pikkasen alaspäin tässä syksyn aikana. Että totta kai Avidlia verrataan myös yhtiöihin, jotka on näissä digitalisaation trendeissä mukana. Ja se, että verrokit on vähän halvempia, niin toki sitten Avidlin hinnoittelu vaikuttaa, mutta eihän yhtiöhän ole siellä alla ihan sama. Ja en näe, että missään nimessä Avidlin osake olisi nyt korkeasti arvostettava, pikemminkin hyvinkin houkuttelevasti. Että vuonna 2023 niin toi EV/EBIT olisi nykyennusteen noin 9 kertaa, mikä on, jos ottaa huomioon yhtiön tähän haasteeseen näytöt ja sen kasvuedellytykset, että vielä parin vuoden päästä heidän kannattavuus on vasta nousemassa toimialan tyypillisille tasoille. Toki ne tasot meidänkin ennusteista on yli Avidin historiallisten tasoja, mutta luetaan kyllä yhtiön tekemiseen, niin on toi tosi houkutteleva toi arvostusnäkymä. Ja nyt sitten tavoitehintaa otettiin pikkasen alaspäin, että kuitenkin tiettyjä huolia on siitä, että tuleeko pientä kasvuhidastumista ensi vuonna, mutta mistään isosta ei tosiaan kyse, ja näkemys on siltä osin täysin ennalla, että hyvin houkuttelevasti arvostettu yhtiö on edelleen. No, kiitos Antti oikein paljon kaikista kommenteista, ja ei muuta kuin lukekaa analyysejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.